armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Ja seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki ja kaikissa vaikuttaa, on sama. Sitten on tämä, ja tästä jota Jumala puhui äsken näin. Mutta kullekin annetaan. Tai Jumala sanoo, ei olla antamatta. Täällä sanotaan annetaan. Siis Jumalan sana pitää ottaa niin kuin on kirjoitettu. Kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa, ei jää saamatta tätä hällä väliin, vaan Jumala sanoo, että se saa, niin silloin kun hän sanoo, että saa, tulkoon valkeus, valkeus tuli. Hän saa armolle, että saa, niin saa. Ei tarvitse kysymyksiä. Siitä ei kannata ollenkaan mietiskellä mielessä, saa vai ei. Jumala sanoo saa, niin se on sillä selvä. Aa, saa, kiitos. No se on selvä. Jatkamme eteenpäin. Niinpä saa henki kautta toinen viisauden sanat, toinen saa tiedon sanat, sama hengen vaikutus. Toinen saa uskon samassa hengessä. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä samassa yhdessä hengessä. Toinen taas saa lahjan tehdä voimallisia tekoja. Toinen saa profetoimisen lahjan. Toinen lahjan arvosteli eli erottaa henkiä. Toinen saa taas eri kielellä puhumisen lahjan. Toinen taas saa lahjan selittää näitä kieliä. Mutta tässä kannattaa vielä oikein kaikin kuittaaksi Jumala pyhänkin tuo tämän, että mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki. Jakain kullekin erikseen niin kuin hän tahtoo. Ajatelkaa. Ei ole vaikuttamatta, vaan vaikuttaa sama henki. Jakaa meille kullekin erikseen niin kuin hän tahtoo. Siis on jotenkin, että Jumalan määrät on ehdottomia asioita. Jumala on sanonut määrittyvästi hyvin sanat, että jos hän sanoo, tulkoon valkeus, valkeus tuli. Vireskööt velet eläviä olentoja, kaloja, muita mönkiä, se ui järvissä, merissä, joka puolella. Hän sanoo, saa, niin silloin saa, eikö niin? Jos hän sanoo, että vaikuttaa, niin hän vaikuttaa. Ei se, nämähän menen, mä oon istunut, niin Jumala alkoi puhumaan tämmöisiä juttuja, että vaikuttaa ja saa, ja että mun täytyy täällä ymmärryksessä, niin tämä niin kuin todistaa, että mä hyväksyn sen ja sanon, että Herra, aamen, niin just on, sinä vaikutat, hyvä, kiitos, ja mä saan, kiitos, se on selvä peli. Tämmöisiä asioita, johonkin asioihin Jumala tarttuu niin kuin tämmöisiä määrättyjä asioita, vaikka monesti vaatii yksi sana. Mitä silloin ajattelee, sanoo, että ehkä toinen saa. Ei, täällä sanota semmoisia. Täällä sanotaan saa ja vaikuttaa. Se täytyy, niin kuin, se on myös yksi pääidea tässä asiassa, mitä mulle ajatuksia tuli tässä. Ja se on siksi, kun ajattelee, me emme niin kuin itsemme valitse, vaan Kristus Jeesus, hän valitsi meidät. Ajattelee monesti sanoa, että minä valitsen Kristus. Kyllä, se omalta osaltaan, mutta sinne kävi kuitenkin sitä ennen, että Kristus valitsi sinut ja minut.